Mä oon Downtonin Hanna ja mä työskentelen Keski-Uudenmaan hyvinvointialueella tietohallinnossa ja mä oon rooliltani ICT-aluepäällikkö, vastuualue on kehittäminen ja siellä on hankintaa, ratkaisutoimintaa, sisäistä asiakkuuden hallintaa ja projektitoimintaa, mistä vastaan. Me ollaan Keusotessa kilpailutettu uusi asiakas- ja potilastietojärjestelmä, josta syntyi sitten tarve arkistoida meidän vanhat kunta-aikaiset asiakas- ja potilastietojärjestelmät ja me kilpailutettiin siihen kumppania tämän arkistoinnin tueksi ja sieltä saatiin sitten Digital Workforce meidän yhteistyökumppaniksi. Kilpailutuksessa me korostettiin ennen kaikkea aikataulua, sitä, että meidän kumppani pystyy sitoutumaan aikatauluun, joka on meille merkittävä siinä mielessä, että me pystytään tuomaan ne meille asetetut kustannushyödyt, sekä sitten myös sitä kumppanin roolia, että hän pystyy ottaa kokonaisvaltaisesti vastuu siitä arkistoinnista, koska meillä itsellä ei ollut mahdottomasti resursseja pistää tähän projektiin kiinni. Päävastuu niin sanotusti oli DVF:llä. Mutta DVFL toimi sitten myös Atostekki-alihankkijana, joka teki sitten tätä migrointia ja arkistointia sen jälkeen, kun Digital Workforce oli ne aineistot robotiikalla meille poiminut. Sitten meillä oli myös Istekki, joka tuottaa meille sitä kanon säilöä ja arkistointiratkaisua ja sitä kautta tukemassa niin kuin sitäkin puolta tästä projektista. Mittareiksi me asetettiin luonnollisesti aikataulua sekä sit myös budjettia. Ja aikataulu oli meille siinä mielessä tosi kriittinen, että näiden arkistoprojektien lisäksi meillä on vielä seuraaviakin arkistoitavia. Ja kun ajatellaan, että on kyse vanhoista tietojärjestelmistä, joita me ylläpidetään koko ajan ja jatkuvasti, niin niissä on isot kustannukset kiinni ja sen lisäksi niissä on myös isot resurssit kiinni, kun meillä ylläpidetään näitä jatkuvasti. Ja sen takia meille oli äärimmäisen tärkeää, että me pysytään näissä mittareissa, mitkä me asetettiin tälle projektille. Eli numeerisina mittareina, jos ajatellaan, niin meidän vuosittaiset kustannukset näistä järjestelmistä on 1,1 miljoonaa euroa. Ja senkin, kun ajattelee, että jos siitä kuukausikin myöhästyy, niin se aiheuttaa jo merkittäviä niin kuin budjetäärisiä ongelmia sitten heti. Ja toisaalta aikatauluksi asetettiin se 12 kuukautta, jossa meidän pitää päästä tämä arkistointi tekemään, jotta me päästään sitten myös aloittamaan niin sanotusti seuraavat säästöt. Projekti, jos katsotaan sitä lopputulosta, niin projekti meni just niin kuin se oli asetettu ja me onnistuttiin arkistoimaan nämä kokonaisuudet. Projekti ei missään kohtaa ollut helppo tai vaivaton. Mutta sekään ei haitannut, koska meillä oli niin kuin molemmin puolin rautaiset ammattilaiset tätä tekemässä ja sen lisäksi, että me onnistuttiin täydellisesti näissä meidän tuottavuussäästöissä, niin meillä oli osittain jopa kivaa tätä projektia tehdessä ja me jopa opittiin tosi paljon asioita puolin ja toisin, mitkä varmasti sitten kantaa hedelmää, kun seuraavat hyvinvointialueet tekee omia arkistointejaan. Yhteistyössä haluan korostaa sitä, että meillä oli koko ajan yhteinen maali, mihin kaikki meidän osapuolet oli sitoutunut. Usein puhutaan erityisesti näissä ICT-projekteissa siitä, että mitä enemmän on toimijoita, niin sitä haastavampaa se on. Mutta tällä kertaa täytyy sanoa, että se ei mennyt näin, vaan meillä oli todella sitoutuneet kumppanit ja me tehtiin kaikki töitä niin kuin niskalimassa niin sanotusti sen yhteisen tavoitteen eteen, mikä oli niin kuin todella hienoa huomata. Ja tuntuu, että kaikki tehtiin töitä sen Keusoten tuottavuustavoitteiden niin kuin eteen ja kaikki ymmärrettiin tilanteen vakavuus. Että jos me ei päästä näihin tavoitteisiin, niin se tarkoittaa, että meidän täytyy tehdä toisen näköisiä tuottavuusratkaisuja ja kukaan ei siihen halunnut, joten todella sitoutuneesti tehtiin hienoa yhteistyötä. Ja toisaalta näkyi myös se, että ei oltu ensimmäistä kertaa tekemässä arkistointeja, että saatiin todella hyvää tukea DVF:ltä tähän kokonaisuuteen ja näihin haasteisiin, mitä meillä esiin tuli.